kun minua pyydettiin ehdokkaaksi, niin en vielä siinä vaiheessa edes ymmärtänyt asettaa tavoitteita, mutta kun tein päätöksen ehdokkaaksi asettumisesta, niin ajattelin, että minua kiinnostaisivat erityisesti Jumalan palveluselämä, kirkollinen kieli, virret ja viestintä. Ja näin sitten päädyin käsikirjavaliokuntaan, jossa olen ollut kaikki nämä 4 kautta ja tämän viimeisen kauden puheenjohtajan tehtävässä. Kirkolliskokoustyöskentely on yhteistyötä. Yksi ihminen yksin ei saa paljon aikaiseksi, mutta olen saanut kuitenkin olla mukana monissa mielestäni kirkon kannalta tärkeissä hankkeissa. Nyt jos ajatellaan tätä kautta viimeksi, mikä on nyt päättymässä, niin meidän valiokunnassa oli käsittelyssä Pohjois-Saamen Raamatun käännös. Ja sitä me saimme sitten olla eteenpäin saattelemassa ja siihen perehtymässä. Ja oli hyvin merkittävää kuulla lausuntoja, saamelaisten omia kommentteja siitä, miten arvokasta on, että he saavat nyt lukea Raamattua omalla äidinkielellään. He ymmärtävät monia asioita aivan eri tavalla kuin aikaisemmin. Ja ehkä minulle kaikkein tärkein ikään kuin projekti, mikä lähti liikkeelle kirkolliskokousaloitteesta, oli virsikirjan lisävihkon valmistaminen ja sen sitten käyttöönottaminen. Ja se oli semmoinen todella iso prosessi, jossa olin sitten monella tavalla mukana ja on ollut ilo seurata, miten nämä virret on lähteneet liikkeelle seurakunnissa. Käsikirjavaliokunnassa on käsitelty monia käännösasioita, muun muassa kun tulin kirkolliskokousedustajaksi, niin oli juuri käsitteillä apokryfikirjojen suomennokset. Meillä on ollut viittoman kielen käännöksiä ja ikään kuin sellaisia tehtäviä, että saataisiin tämä kirkon viesti semmoisillekin ryhmille, joille sitä aikaisemmin ei ole ollut. Ja siinä koen, että olemme olleet erittäin ikään kuin kirkon tehtävän ytimessä. Mä koen, että on ollut suuri lahja saada olla kirkolliskokousedustajana. Se on avannut minulle ihan uuden näkökulman kirkkoon, siihen miten valtavan monikasvoinen tämä meidän kirkko on. Kirkolliskokoustyössä vaaditaan mielestäni 3 asiaa. Rohkeutta, kärsivällisyyttä ja yhteistyökykyä. Sillä päästään eteenpäin. Rohkeus on sitä, että uskaltaa ottaa esiin uusia aloitteita, uusia tavoitteita ja tehdä työtä niiden eteen, mutta ei yksin, vaan sillä tavalla, että saa siihen monia muita mukaan katsomaan samaan suuntaan. Silloin niillä on mahdollisuus menestyä. Toivotan kaikille uusille kirkolliskokousehdokkaille oikein hyvää yhteishenkeä ja halua vaikuttaa kirkon elämään juuri niillä lahjoilla, mitä teillä itse kullakin on.